Dödisaran pitää morjen jatketaan Kirppu 6 neppaa. Ja viime kerralla päästiin tää Rockstar, eli World 2, tämä ensimmäinen puolikas. Ja nyt ainakin vähän näyttää siltä, että täällä on niin kuin kolme kenttää jäljellä ton kahden sijasta. Joten lähdetään katsoa, minkälainen tää kolmoskenttä on. Ei vielä niin kuin mitään käsitystä tuossa. Ennen kuin rupesin rekordaamaan, niin toi peli alkoi pyörittämään sitä alku, että siinä näkyy jotain gameplaytä, niin siinä meinas näkyy jotain kenttiä, missä mä en ole ollut aikaisemmin. Tää peli meinas sitä yrittää spoilaa minut, mutta tota niin mä onneksi täysin painan ajoissa pois, koska mä en olisi halunnut spoilaa tuon niin kuin sillä aikaa, kun mä teen tätä läpipelua, se olisi ollut vähän typerää. Okei, nää on vähän vittumaisin, näkee charkeen minun päin. Vai vaikuttaako tuo hiekka millään tavalla? No, ei näköjään ainakaan sen verran, että päästään kuitenkin vetää täällä turbolia. Itse asiassa mä pystyn nyt ehkä, jos mä en kuole, niin mä saan näytettyä, että miltä tää näyttää tää kahden tuliutun yhdistelmä. Tai sit en, tää... mä en muista enää, mistä napista heitti. Katsotaan, nyt mä yritän ottaa tän. Noin. Ja pitäis mun painaa... What? Okei, se lähti uhkuun ulkoavaruuteen. Nyt pitää tehdä testi. Noin. No, vedetään sekaan tää. Ilmeisesti joku tää tulikyky, jengi käyttää speedrunneja, kun sitä pääsee menee kaikkien objektejen läpi kivasti ja muuta. Ja ei mitä vittua, mistä tää oikein heitti tän? B-stä näköjään. Kun mua hämmentää tää, että miten helposti tässä ottaa damagea. Tässä niinku, se kun kävelee täällä, niin ottaa jo ihan saatanan hullun määrän osumaan. Ja tää näköjään, tästä muuttuu tällään hiton raketti, mitäkäs melkein mieli sanoo, mut ei nyt ihan, mut että melkein. Ja tonne pitäis jotenkin päästä, mutta ainakaan tällä kyvyllä sinne ei pääse. Ja mä yritin kääntyä, niin täällä vaan vetää turbolla tonne. Jee, nyt on yksi life enää jäljellä, tää menee tosi kivasti. Katsotaan, jos niin... Joo, en mä ainakaan tällä kyvyllä tästä pääse, mun täytyy tulla sit silloin ensi jakson alkupuolella hakemaan tää. Nyt tämä en lähde nyt hakemaan mitään muita kykyjä. Ei täällä ole tähän mennessä saanutkaan mitään muuta kuin tulikykyä. Tähän pitäisi niinku backtrackkää vissiin, mutta mennään nyt vaan eteenpäin nyt. Mä toivon oikein kovasti, että mä saan jostain lifeen. Aha, tuolla on. Tuolla löytyykin. Nyt täytyy vaan toivoa, ettei enää ihmeen. Luuraanko kaifarit? Heitti ohi. Nyt vaan lähdetään turpoon tänne. Mä kyllä missään aivan varmasti juttuja nyt, kun mä yritän mennä nopeasti. Noniin, no tänne ei ainakaan kuollu, joten tänne sit varmaan pitää mennä. Mitäs mä haluun nää kaikki? No niin. Vähän sieltä tyhjennetään ja... Ai niin, mulla on tää turbo. No... Mennään vaikka tänne. Mä en tiedä, onko tää väliä, minkä reitin valitsee. Ilmeisesti on. Voinko mä mennä takaisin ylös? Voin. Okei, no se oli ihan kiva juttu, koska olisi ollut vähän perseestä on se, että valkkasit muuten väärän reitin, että pidä hauskaa, että et saanut ristan, niin mä tähän jää sekunnus. Okei, no missä se me nyt ollaan? Tää nyt ei näytä siltä paikalta, mihin mä olin omasta mielestä menevinä, niin katsotaan, onks tää mitään? Onks tää niin kuin... Mitä? Mitä tää meinaa? Tarviiko tähänkin jonkun abilityn? No, ai vittu. Okei, no tää oli hyvä käynti. No. Ei saatu tätäkään kristallia. Aha, mitä vittu, tää on blokattu. Okei, no mä sit vaan kuolin tänne. Mä en tiedä, mikä tossa oli homman nimi. Ja hauska juttuhan on ilmeisesti näköjään se, että mun ne lifeit, mitä mä keräsin viime videoissa, niin ne on hävinnyt kaikki. Meinaako tää nyt oikeesti legit sitä, että mä kuolin tänne lopullisesti, jos mä tulin käymään täällä? Vai saako näiltä jonkun abilityn? Ei näitä ainakaan pysty ilmaisemaan. Mä en käsitä yhtään, mitä täällä tapahtuu tällä hetkellä. Pitääkö mun yrittää tappaa nää, mut niinku miten? Kun ei näytä ainakaan tästä mitään osumaan, vai enkö mä mukaan osu mihin vaan. Okei, kyllä nyt on. Mä en respawnaa instanttiin. No niin. No, jatketaan sit kun mä tiedän mitä tehdään. Mä nyt tän on ihan täysin juumis nyt. No niin, nyt ollaan takaisin täällä. Nyt niinku huomaatte, niin mulla on tää kyky taas ja mulla on 5 lifea. Ilmeisesti
tässä on tää tosi kummallinen systeemi, että pelaaja enemmän tai vähemmän rankastaa siitä, jos tätä peliä ei pelaa yhden istuman läpi. Koska tällä Wii Un virtuaalikonsoleilla pystyy tekemään niinku täältä tallennukset. Mä voin tallentaa tän nyt tähän, niinku, sit se jatkuu instanttiin tästä kohdasta. Ja mä olin tehnyt sen viime session päätteeksi, mutta mä en tajunnut, että se ei lataa tuota suoraan, vaan nyt se niinku oletti vaan, että me ollaan talletettu ja sammutettu peli, niinku se on sillä alkuperäisellä konsolilla tehty. Ja nyt sitten tota me ei tulla saamaan, nyt me menin tätä toista reittiä. Niin, nyt kun mä olin tehnyt tuon Wii U virtuaalikonsolin kautta tuon tallennuksen, niin nyt mä onnistuin jatkamaan tästä kohdasta, mihin mulla oli jäänyt. Enkä sille, että mun toi kyky hävinnyt ja mun kaikki viime jaksossa keräämät lifeit on hävinnyt, joten en tiedä, mutta ainakin mä tuun käyttämään tämän läpipelun aikaa, että jatketaan sillä, mihin viimeksi jäätiin, koska tämä on aivan, varsinkin kun rekordaamisen kannalta, kun en mä kuitenkaan yhden istumalta peliä läpi pelaa. Et edellisellä rekordaussessio mä menin tuon alkupuolelle, tämä on nyt toista rekordaussessio, niin ihan käsittämätöntä, että siitä niinku rankastaisi, että mä pelaan tämän useammassa osassa. Ja en keksinyt mitenkään, että miten sieltä huoneesta pääsee pois, joten ihan mielenkiintoisia ansoja tässä pelissä ainakin on tähän mennessä ollut, että osasta pääsee pois ja osasta teet. Ihan varmaan joku super turbo HD maksimi fani tietäisi, miten sieltä olisi päässyt pois, mutta ei mulla ole mitään käsitystä, enkä mä nyt jäänyt sinne sähläämään ja kaiken sinne kuolin sinne huoneeseen. Katsotaan, miten näistä kaloista pääsee vaan ohi. Olisiko kiva yhdistää joku uusi kyky, koska tää on vähän liian hidas ja tää on lähitaistelu. Okei, no se pomatti yksi life lisää täällä reunassa. Ei oo mitään. Ja kans äsken hommasin semmoinen, että jos painaa alaspäin ilmassa, niin tää tippuu nopeammin, kun tää alkaa menee silleen pää edeltä alaspäin. Sitä ei äsken noin lyhyellä matkaa pystynyt näyttämään, mutta katsotaan, jos mä tässä menen tarpeeksi korkealle nyt. Ja nyt ei, tää on liian pieni alue. Se pitää näyttää isommalla alueella. Mikäs sieltä tulee? Tuleeko sieltä joku iso paska? Ah, no niin, no ainakin melkein. Mennään sitten vaikka eteenpäin. Sieltä varmaan tulee samanlainen. Joo. Aha, hyi helvetti, hämähäkki. No, mennään siitä ohi. Toinen tuli vähän korkeammalle kuin nuo muut. Ja nyt kuole! No, kyllä se kuoli, mutta multa taas meni lifei. Ei helvettilän, emme kyllä kohtuudella. Otetaan sit vähän tähät ja aha, siinä onkin tunneli mennä sinne. Mä en edes huomannut aikaisemmin. Ja nyt ollaan edelleen veden alla. Mä katsoin jo, että ei oltaiskaan, että mitenkään pitäis. Mikäs tässä on nyt sit taas homman nimi? No niin, uudas tästä. Täällä on pakko olla jotain siistiä, ellei tää nyt on vaan tällainen kusetuskohta. Joo, kyllä se on kusetuskohta. Joo, nää jotenkin respawnaa aina, kun nää tappaa. Niinku ihan siitä huolimatta, että kuinka monta kertaa. Tai en oo nyt testannut, että jos sen tappaa 100 kertaa, mut aha, no tääkö kyllä sit niinku tappone yhdestä, joo. En tiiä. Eli mä jäin jumiin sinne huoneeseen, koska mulla ei ollut semmoista kykyä, millä ne pystyy tappamaan lopullisesti. Tai sitten nuo kaikki osat olisi pitänyt hajottaa kerrallaan, ja mä en ainakaan osaa tehdä sillä pelkällä puhalluksella sitä mitenkään. Sinänsä jännä kyllä, että tuossa Smashissa Kirbyllä ei ole sitä abilityä, että pystyy niinkuin, että niinku, jos käyttää sitä B-tä, että se pystyisi puhaltamaan ilmaa. Sen pystyy puhaltamaan vastustaan pois sieltä suusta. Mutta oli niinku, mä en edes niinku tiennyt, että se on tällainen ominaisuus, että kun hyppii tarpeen sieltä, tulee tätä ilmaa sisälleen, se pitää niinku puhaltaa pois sieltä. Et se oli ihan niinku uutena juttuna niin sanotusti. Ja näköjään, jos täällä vedellä painaa alaspäin, niin sekin aiheuttaa se, että Kirby niinku ui nopeammin alas. Että se niinku alkaa löytyy jotain tämmösiä tekniikoa, kun pelaa vähän enemmän. Katsotaan, osaanko mä pelata yhtään jota, kun ollaan vikassa jaksossa. Ui, mikä helvetti tää on. No niin, mitä huomasin ajoissa. Nyt jos voi käydä tuolta vasemmalta seuraavaksi, että joo. Ellei taas niinku jotenkin ihan, että älä mene ikinä oikealta. Jää, siellä kun ja nyt sieltä tulee taas oikealta. Ai. Ihme, että mä saan tommosen sentään väistettyä. Nyt mä kuolin noille kaikille perus tommosille minipaskoille, millä ei pitäis kuolla ollenkaan. Ai se oli siinä. No olipas Erikon kenttä, mä sain 0 kristallia. Eli jee, tonne joudutaan menee takaisin. Ja mikähän toi kysymysmerkki juttu on? No, kai mä otan lifein. Nyt ainakin varaa kuolla ihan hullusta. No niin, nyt tältä niin
nesteet tasapaino kohdillaan ja sitten mennään seuraavaan kenttään. Tää näyttää avikokentällä, mutta en sitten tiedä onks tää. No ainakin, on tää ainakin vähän ja toi on kyllä ihan basicki. Mikä vittu? Joo, mennään just selittää, että kyllä ihan basicin näköinen pyramideista lähtikin saman tien. Näet get outin. Voitais kokeilla sitä jakson aikaa tätä asuuskykyä, kun toi... Tai tän jakson, kun tän kentän. Aha, possu. Mitä mies? Sinne meni. Katsotaan, jos löytäis joku jäbältä saa jonkun kyvyn, niin yhdistellään vähän. Tai jos saa siis jonkun basicin kyvyn, sekin on siellä ok. Double kill. Pitääkö mun mennä täällä niinku tonne pyramidiin? Vai mikä tässä on niinku tavoitteen? Ainakin näyttäis vähän siltä. Mut tää ei kuitenkaan vielä ole bossikenttä, että kai se bossi on varmaan tuolla sisällä, mut tässä kentässä mennään niinku sinne bossille asti, et ens niinku kentässä on bossi. Ainakin veikataan nyt tää tälleen. Ei mitä vittua. Aha, okei. Okay. Tää tulee olemaan ihan mielenkiintoista, kun mun mielestä tää kirpyn liikkuminen on aivan helvetin vaikeeta. Niinku, tää liikkuu tosi hitaasti. Et jos mä haluan lähteä äkkiä karkuun jonnekin suuntaan, niin se responssiaika siitä, että mä painan, niin se siinä niinku kestää ennen kuin se lähtee liikenteen. Nytkin mä otin tällaista niinku tämän kentän ekasta kohdasta 3 damagea, hyvin menee. Okei, tuolla on yksi ristalli. Katsotaas mihin kaikkea tässä voi kuolla tässä huoneessa. Okei, no ainakin tuon leivän mä nautin tosta. Tästä pääsee ehkä ylöspäin. Joo. Nyt pitää vaan venailla ihan mielettömän kauan ennen kuin tää punainen liikkuu tästä. Joo, kyllä ton näköjään saa. Jännä, että tää on tehty näin helpoksi, kun viime kentäsin saanut mitään ja nyt mä saan heti yhden. No, ei sinne mitään. Olen iloinen, että sain sen täyden. No niin, mennään sitten ylöspäin. No niin. Jotkun laserikaifari täytyy vittu olla tää se. Aha, moro. Et se piirrä mulle tällä kertaa mitään. No, ei sitten, heippa. En tiedä mitä se tekee tää vihollisten basis, vaan alkaa vaikuttaa, että se on joku vakoja. Ai näitä pitää painaa näitä nappuloita. No, painetaan. Onkohan tää mitään väliä, missä järjestyksessä nää painaa? Jos on, ja jos joku turpa puusle, niin mä en ole kyllä mitään. Okei. Okay. No sit varmaan sanottu joku kristalli, jos olisi jostain pelin ohjekirjasta lukenut, missä järjestyksessä pitää painaa. Tää niinku nyt tätä pienen pelikokemuksen niinku ajatus on fiilistä. Osa jutuista on ihan helvetin epäreiluja. Et tuntuu, että tässä vaan niinku otetaan damagea kun otetaan ja ei oo mitään avistusta mitä toikaan teki. Et onneksi eletään internetin ihmeaikaa, niin ne voi kaikki selvittää. Ja nyt mä en lähes hyppimään tonne rotkoon, vaan nyt yritetään vaan selviytyä. Tää kirpyn liikkuminen on mun pahin vihollinen tässä pelissä tällä hetkellä. Okei, no siitä ei kuollu, vaan sit pääs ylöspäin. Täydellistä. Mikäs sinä olet? Okei, niinku jonkunasteinen välivossi, joka otti ihan hullus penalti. Ei vittu! Oho, miten toi ei osunut minua? Me saatiin toinen ristalle. Nyt me puuttuu enää yksi, joka saattaa olla siinä nappulahuoneensa. Jos ei, niin mitä siellä nappulahuoneessa oikein edes teki? Nimittäin en käsitä. Jaa, tää alkaa luomaan jotain tämmösiä sähköjannuita, jos mä hengailen tässä pitkän aikaa. No, päästiin ainakin ihan näppärästi, kun ei lähdetty. Täh! No tää oli kyllä lyhyt kenttä. Kokeillaan sitä tuo kysymysmerkki juttu nyt, että mennään ton ihan reunaan. Ja... Okei, sain! Mikä tää on? Kysymysmerkki. Siinä ei sit niinku edes lukenut, että mikä se oli. Ei helvettiläinen. No kai se joskus selvii. Joo, se oli ihan varmasti ne nappulat. Tai sit ois pitänyt hypätä joku rotko ja sit jää pohjalla joku, koska me missattiin tuo keskimmäinen kristalli. Ja nyt on tämän paikan bossi vielä. Lähetäis kattoo minkälaan tää on. Okei, ilmeisesti nämä bossit on ainakin näitten kahden bossin perusteella aina tämmösiä, että tää on tällainen pyöreä kenttä. Jaa, mitäs tässä kuuluu tehdä? Mua nyt vähän huolestuttaa tää mun ability, mikä mulla on tässä bossia varten. Mä ilmeisesti noustaa tälle. Okei, toi tekee damage. Nyt ollaan ilmeisesti ylöspäin menossa tällä hetkellä. Ui, tää pit... En mä osaa tämmösiä väistää. Noi! Noniin, siitä. Kauan tää kestää tää kohta? Mennään se niinku joku
niinku kuinka monen kilometrin korkeuteen. Nyt teet on kolme jo, ei ees taas. Tää tulee olemaan ihan vittu persi. Apua! Nyt sen tää saa juosta jotain kirvaa. Hei. Terve vaan, no niin. Kuinka, no niin, ollaan nyt niinku maksimikorkeudessa. Nyt tää tolppa loppu kesken. Miten mä teen damagea teihin? Mä oon ottanut nyt jo niinku 2 hittiä. Mä ainakin näet atomijuttuja tuhoamalla tapahtuu jotain. Pyöriks näitten ympärillä, mikä tässä on homman nimi? No, mä nyt äkkiä syön nää kaikki. Ja jos te tuutte sillä aikaa lähikseen, niin mä itken. Kuolkaa! Aha, no, siisti. Sit ottaa niinku enemmän tai vähemmän pakos damagea, jos ei oo lähitaistelukykyä. Ei, vaan no. Katsotaan, saa pitää sinisiä damagea nyt. Saan. Ja nyt odotetaan, että punainen ampuu kerran. Nyt kuole! Noni, vihreä armu. Terve vaan. No tää on kyllä tosi abstrakti bossi silleen, että se ensimmäinen bossi oli se puujätkä, joka on niinku suht ikoninen silleen, että mäkin tiedän sen, vaikka mä oon kirpyä pelannu. Ja tää on tällään Rubikin kuution bossi, mä et joo joo. Ai! Okei, tää menee niinku melkein tiukaksi. Aha, tuohon siniseen voi tehdä enää damagea. Ai niinku mä hajotin noin kaikki siniset jutut. Joo joo, no nyt tässä on niinku melkein järkeä jo! Mä otin melkein damagea, ei vittu. Noni. No nyt toi sininen... Ei, toi sininen on edelleen jumis. Okei, toi vihreä pyörii tossa aika intensiivisesti. Mitä vittua, se osu minua? Kuole! Okei, no... Tää oli aika erikoinen bossi, mutta oli tää kyllä... No oli tää vaikeampi kuin se puu. Koska tässä oli semmonen aloituskohtakin, että siinä otti aika paljon damagea. Jeeeee! Yeah. Tällä aavikolla me oltiin kyllä vissiin koko worldi. Et kai tää niinku oli joku aavikko worldi olevina. Ihan niinku vanhan kunnon Marion mukaan, et ensin tota niin tulee toi sellainen perus ruohopaikka ja sit tulee aavikko worldi ja täällä ilmeisesti ruvetaan jollain asteella syömään kavereita. Ihan ei sillä tavalla mitä ajattelette. Mitä vittu se vetää omenan keskikohankin ykkösä? Tämä maalaajatyyppi on ihan super tylsä. Ai se pystyy kusettamaan. Kasvaaks toi ristalli taas lisää? No kun nyt löytyy uusi paikka ja se on sitten tietenkin vesi seuraavaksi. No kirpyä edes sinne lähe. Ai. Ei kakku jäi sinne. Lähtis toi ristalli karkuun vaan menee eri reittiin tänne. Aguastar. No okei, okay. Mä käydään sit läpällä kurkkaan, minkä toi... Okei, okay. No näyttää ihan marjokentältä, mut... Tota niin, tänne, tota niin, mennään ensi kerralla sitten, kun ollaan käyty hakemassa täältä nää loput ristallit. Katsotaan, täältä puuttuu yksi, tosta on kaikki, täältä puuttuu kaikki, tosta puuttuu yksi, eli me mennään käymään ensi jakson alussa näissä 3 kentässä. Joten, nää silloin, summaryissä!